Tervetuloa Parannuksen teko ennen herätystä -ohjelmaan. Olemme syyskuun ensimmäisestä päivästä lähtien 3 viikon ajan kutsuneet katsojia yhteiseen parannuksen tekoon yksilöinä, perheinä ja kansakuntana. Tällä 4. viikolla kutsumme sinut mukaan kiittämään ja ylistämään Jeesusta, kuninkaiden kuningasta. Ilmestyskirjan sanoin: Herra, meidän Jumalamme, sinä olet arvollinen saamaan ylistyksen, kunnian ja vallan, sillä sinä olet luonut kaiken. Kaikki, mikä on olemassa, on sinun tahdostasi luotu. Minä olen Maarit Korhonen ja vieraanani keskustelemassa on Miisu Piipari, Elävä sana -seurakunnan pastori ja Power Prayer -palvelutyön toiminnanjohtaja. Lämpimästi tervetuloa ohjelmaan, Miisu Piipari. Kiitos Maarit, kiva olla täällä. Tunnen Miisu sinut monen vuoden takaa ja tiedän, että sinua on sydäntä lähellä ylistys sekä parannuksen teko. Kohtaat myös paljon ihmisiä rukouspalvelun kautta ja ylistystanssijohtajana olet ollut myös Esy Church-seurakunnassa. Joo, kyllä niin, näin. Kertoisitko hieman omin sanoin, mitä parannuksen teko mielestäsi on? No, ehkä parhaiten sen kuvastaa tämä Raamatun kohta, minkä mä löysin, oli Apostolien teot 26:20. Siellä Paavali kertoo siitä, miten hän saarnasi ensin sekä Damaskon että Jerusalemin asukkaille ja sitten koko Juudean maalle ja pakanoille parannusta ja kääntymystä Jumalan puoleen, että he tekisivät parannuksen soveliaita tekoja. Niin tässä puhutaan sitä, että kääntymystä Jumalan puoleen. Ja se sana kääntymys kreikaksi, niin se tarkoittaa kääntyä itsensä ympäri, palata, kääntyä takaisin Jumalan rakkaudelle, kuuliaisuudelle, viisaudelle ja vanhurskaudelle. Eli omasta tahdosta käännytään sinne Jumalan puoleen, että olkoon sinun tahtosi se, mikä toteutuu mun elämässä. Ja itse asiassa sitten toi parannussana juuri tässä jakeessa ja myöhemmin myös se oli semmoinen sana, mitä Jeesus käytti, kun hän sanoi näin, että tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle, siellä Matteuksen evankeliumissa luvussa 4 jakeessa 17. Niin se tarkoittaa sitä, että ihminen muuttaa mieltään. Hän rupeaa sydämessään inhoamaan syntiä, kammoamaan sitä ja haluaa muuttua Jumalan mielenmukaiseksi. Eli Jumalan pyhä henki tekee työtä meidän sydämessä, muuttaa meidän ajatustapaa ja sitä, miten me halutaan elää. Ja tässä ihan pakko mainita, että tässä nähdään samalla se, että mitä se saa aikaan. Se saa aikaan soveliaita tekoja, hyviä Jumalalle otollisia tekoja. Efesolais 20 sanoo näin, että me ollaan luotu hänen hyviä tekojaan varten, että me niissä edeltäpäin vaeltaisimme. Koska Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Se on vähän tästä Johannes Kastaja-hommaa, kun Johanneskin teki tietä Jeesuksen tulla. Parannuksen teko tekee tietä meidän sydämelle, ottaa vastaan Jeesuksen rakkaus. Ja se tarkoittaa sitä, että jotain pitää lähteä täältä meidän sydämestä pois, jotta Jumalan rakkaus mahtuu tilalle. Kaikki se synti, se viha ja katkeruus ja kaura, niin se pitää lähteä pois, jotta Jumalan rauha ja rakkaus tulee tilalle. Onko niin, että juuri ne synnit ja pahat olot ja mitä siellä sydämessä onkaan, niin ne estää ikään kuin sitä rakkauden vastaanottamista ja sitä Jumalan lähellä olemista? Joo. Mä oon huomannut sen silloin, kun mä tulin aikoinaan uskoon, niin ihan ensimmäisiä asioita, mitä Jumala lähti opettaa mulle, oli ensinnäkin hiljentyminen hänen edessään, Jumalan äänen kuuleminen ja sitä, että hän näytti, mitä mun sydämessä on, ja se ei ollut aina kivaa nähtävää. Ja mä tulin ikään kuin raskaaksi synneistä, niin mä muistan, kun mä kerran näin semmoisen näyn, että mä odotin ikään kuin vauvaa, mutta se oli täynnä semmoista mustaa mömmöä. Ja yksi asia kerrallaan mun elämästä tuli esille, mistä mä olin ihan kauheita, että mä oon tällainen ihminen. Mutta silloin mä sain vastaanottaa Jumalan armon, koska Jumalan rakkaudellaan vetää meitä parannuksen tekoon. Joten hän halusi sanoa, että suostutko antamaan itsellesi anteeksi, koska mäkin olen antanut sulle anteeksi. Joten mä uskon, että monesti uskovaiset, he antaa kaikille muille ihmisille anteeksi, mutta ei itsellensä. Joten se itse viha ja itse inho jää sinne. Ja silloin Jumalan rakkaudelle ei jää tilaa. Koska itsevihan luonne on sellainen, että se sanoo meille näin, että
sä oot huono ihminen, että sä et saa ottaa rakkautta vastaan. Ja koska Jumala on itse rakkaus, niin sen estää meitä vastaanottamasta. Siksi on niin tärkeä, että ihan vain Jeesuksen ristintyön tähden, että mä suostun rakastamaan itseäni. Koska mä voin rakastaa mun lähimmäistäsi niin kuin itseäni. Mitä enemmän mä uskallan antaa Jumalan armon tulla mun elämään ja suostun rakastaa, sitä enemmän mä pystyn rakastamaan myös muita ja antamaan heille myös armoa. Ja sitä, että Jumala haluaa todella olla heidän isänsä, rakastava isä, joka auttaa heitä parannuksen teon kautta saamaan kokonaan uuden elämän. Siitä on kyse. Ei siitä, että sua lyödään ruoskalla, vaan siitä, että hei, että sä oot onneton ja sä aiheutat ongelmia kaikille, jos sä elät sun syntien kautta. Ei, vaan suostu ajattelemaan uudenlainen tapa. Elää niin kuin minä elän, niin kuin Jumala elää. Hänen mielenmukaisia ajatuksia, asenteita, tahtoa ja tekemistä. Silloin me ollaan niin yhteydessä Jumalaan, että siitä tulee hyvä. Aivan. Ja se poikii hyvää hedelmää meidän ympäristöön. Avioliittoja pelastuu, ihmiset pääsee riippuvuuksista. Jumalan rauha tulee heidän sisimpään. Valehtelijat rupeaa puhumaan totuutta. Varkaat ei enää varasta ja niin poispäin. Onko niin, että... Tai itse ainakin muistan, kun ollaan sun kanssa keskusteltu, niin että helposti on helpompi antaa muille anteeksi asioita kuin itselle, ja välttämättä sitä ei aina edes tunnista, että on kertynyt sellaista itsevihaa sydämeen. Et niin kuin sekin voi olla, niin kuin, että ei ole niin kuin edes nähnyt sitä, että sellainen on kertynyt. Joo, ja mulla näkin, että mä tarvitsen Pyhää Henkeä. Mä uskon, että jokainen tarvitsee Pyhän Hengen valaisua siinä, että sä näet, mitä siellä sun sisällä on. Mä oon ollut monta kertaa niin hämmästynyt, että mä luulin, että mä olen hyvä tässä tai tossa, tai että kyllä mä suvaitsen ihmisiä, niin mä en ollutkaan yhtään. Mä olinkin tosi kriittinen ja epärakastava, ja mä en löytänyt rakkautta itsestäni ennen kuin Jumala opetti, että nyt me aloitetaan siitä, että sä rakastat itseäsi kaikesta huolimatta. Sitä ei ole sellaista, mä haluan korostaa, että mä yritän väkisin rakastaa itseäni, vaan että mä annan Jumalalle luvan tehdä sen työn mun sydämessä, että hänen rakkautensa pääsee sisään. Ja silloin se Jumalan rakkaus on siellä, joka vapauttaa mulla myös sen, että mä saan hyväksyä ja armahtaa itseäni. Ja se ei tarkoita sitä, että se johtaa mua syntiin. Ei. Päinvastoin lähemmäksi Jeesusta ja poispäin synnistä. Nyt mä käännyn Jumalan puolen, olkoon sinun tahtosi mieluummin kuin mun tahtosi. Eli se suhde on itse asiassa tärkeintä Jumalalla. Kyllä. Että me olemme suhteessa tavallaan, että siihen väliin ei tule sellaisia asioita, mitkä estää sen läheisen rakkaussuhteen. Joo. Ja mä oon kertonutkin siinä, kun mä oon kirjoittanut sen Lähemmäksi Jeesusta -kirjan, minkä voi tilata TV-Seskän kirjakaupasta, niin siinä mä oon kertonutkin siitä, että Jeesus haluaa perheen. Hän haluaa olla isä lapsillensa. Hän haluaa rakastaa heitä. Ja jos nyt jollakin on perhettä, niin hän ymmärtää, että vaikka ne lapset olisi vintiöitä ja ärsyttää ja raivostuttaa, niin sä rakastat heitä edelleen, mutta sä kasvatat heitä. Hyvät isät kasvattaa lapsia, joten Jumalakin kasvattaa meitä. Ja se tarkoittaa sitä, että kitketään ne huonot tavat pois myös, jotta se on meidän niin kuin 10 käskyä esimerkiksi, ne ei ole semmoinen pakkopulla, vaan ne opastaa meitä siihen, mikä on hyvä tapa elää. Ne on rauhantie. Ei tarvitse mennä mihinkään itämaisiin uskontoihin etsimään rauhaa, vaan voi mennä Jumalan luokse ja antaa hänen Pyhän Henkensä ohjata niin, että rauha tulee meidän sydämeen ja semmoisessa hyvässä omatunnossa viihtyy myös usko. Ja sen takia tämä on niin ehdottoman tärkeä asia, koska kun meillä on huono omatunto, niin se syyllisyys ohjaa meitä pois Jumalasta. Eli Jumalalla on hirveän tärkeä tämä suhde, että se syyllisyys ei, eikä se synnin tuoma syyllisyys ei tule siihen väliin. Ja tällainen sydän, se rupeaa ylistämään Jumalaa. Monesti kun mä oon rukoillut itseni tai ihmisten puolesta, niin kun se rukous menee niin sanotusti läpi, niin siihen tulee, että kiitos, ylistys ja kunnia Jumala sun nimelle. Sinä, joka olet kaikkivaltias ja korkein kaikesta. Mun sydän täyttyy kiitollisuudelle. Mä haluan vaan nostaa Jumalan nimeä. Niin mä täytyn ylistyksellä, että miten ihana, ihmeellinen Jumala sä oot. Sitä se usein on. Niin. Eli se ylistys niin kuin täyttää sen sydämen, kun sieltä on puhdistettu kaikki se estävä
asia, mikä, tai synti, mikä siellä on niin kuin estänyt sen, ja sinne tulee, se asettuu se rauha ja kiitos ja ylistys. Joo, ja aikoinaan, kun mä yritin ymmärtää, mitä ylistys on, silloin joskus olen vuonna 96 tullut uskoon, niin Jumala näytti mulle eräällä automatkalla seurakuntaan. Mähän olen ollut samassa seurakunnassakin jo yli 25 vuotta, vuodesta 99. Niin hän näytti mulle, että mitä tapahtuu ylistyksessä täällä meidän sisimmässä. Ja hän näytti näyn Jeesuksesta siellä temppelissä, siellä esihuoneissa, kun hän ruoskalla veteli pois kaiken pahuuden. Ja nyt ei kyse ole siitä, että myyjät on paiva. Kyse on siitä, että pois ahneus, pois sellaiset häirinät, mitkä estää Jumala-suhdetta. Eli tämä paikka, missä nämä kauppiaat oli silloin temppelissä, oli paikka, missä vain pakana nämä juutalaiset sai tulla rukoilemaan. Ja nyt se oli täynnä hälinää ja siellä oli paljon korruptiota ja mitä kaikkea syntiä siellä oli. Niin sen takia Jeesus ajoi pois sen kaiken pahuuden pois, että hänen lapsensa saisi tulla rukoilemaan rauhassa isänsä kanssa. Ja siksi oli niin tärkeä hetki. Ja ylistyksessä mä oon huomannut usein, kun mä lähden ylistämään, niin saattaa olla, että musta tuntuu, että kaikki on hyvin. Yhtäkkiä mä huomaan, että Jumala alkaa muistuttaa, että hei, tämä on semmoinen asia, mitä meidän pitää viedä ristille nyt. Että mä haluan, että sä luovut tästä asiasta. Luovu vaikka tästä anteeksi antamattomuudesta tätä ihmistä kohtaan. Niin siinä ylistys saa musta aikaan myös parannuksen tekoa. Ei pelkästään niin, että parannuksen teon kautta mä ylistän, mutta myös ylistyksen kautta mä rupean tekemään parannuksen tekoa. Ja sitten se on semmoista ihanaa vaihtokauppaa. Mä ylistän Jumalaa, koska hän on kaikkein korkein ja kaikkivaltias. Ihan vaan osoitan kiitosta siitä, miten ihana Jumala hän on. Ja silloin Pyhä Henki alkaa puhdistamaan mua ja vapauttamaan mua siitä, mitä siellä ei kuulu olla. Niin kuin Johannes 15 sanoi, että mistä karsitaan ne okset, mitä meissä ei kuulu olla. Koska ne oksat ja ne synnit on niitä, jotka estää meitä kokemasta lisää Jumalan rakkautta ja tuntemasta Isää. Koska tämä on se juttu, että parannuksen teon kautta me opitaan tuntea Jumalaa. No mitä sitten, jos seurakuntaan tulee sellaisella asenteella, voi olla joskus, että ei tee mieli ylistää ja tulee ehkä ärsyyntyneenä tai jollain tavalla niin kuin kokee huonomuutta jonkun synnin tähden, niin mitä sä sanoisit sellaiselle, että kannattaako silloin ylistää ja voiko silloin ylistää? Joo, eli itse asiassa tämä on mun mielestä yleisempi ongelma kuin ihmiset ajatteleekaan, koska mä olen jutellut paljon ihmisten kanssa, niin juuri silloin mene ylistämään, koska siinä tapahtuu se puhdistava vaikutus ja sä saat tehdä parannuksen tekoa. Mulla on ollut tilanteita, joissa mä oon todella tuntenut itseäni, että mä oon ihan huono ihminen, että mä en ole arvollinen ylistämään. Kuka meistä loppujen lopuksi on, mutta Jeesuksen ristintyön kautta meidät on vanhurskautettu. Ja sitä kautta Jumala meidät näkee vanhurskaan. Me saadaan mennä ylistämään. Ja mulla on ollut just tällaisissa tilanteissa, mä vaan menen sinne, että Herra, että tässä mä oon. Ja joissakin sellaisissa tilanteissa, mä ihan muistan, mä oon ollut omassa seurakunnassa, kun mä oon lähtenyt. Niin kun se ylistys alkaa nousemaan musta ja Pyhä Henki alkaa täyttämään mua. Niin mä oon yhtäkkiä täyttynyt vaan itkusta ja kyyneleistä, pelkästä kiitollisuudesta. Ajattelin, että mä saan ylistää Jumalaa, se liikuttaa mua nytkin. Että mä saan ylistää Jumalaa itsestäni huolimatta, se on jotain niin suurta. Eli kun jotkut, mä oon kuullut jopa sellaisia kommentteja, jotkut sanoo, että mitä ylistys, että jankkaatte vaan niitä sanoja. Niin mitä te sanotte ilmestyskirjassa, kun on se pyhä, pyhä, pyhä? Eihän siellä ollut kuin yksi sana, kun ne heitti ne kruununsa, ne pyhät siellä heitti kruununsa ja luovutti ne Jumalalle. Ja ne koko ajan kumarsi Jumalan puolella ja sanoi, pyhä, pyhä, pyhä. Sä täytyit sillä Jumalan pyhyydellä ja rakkaudella. Ja varsinkin tämmöisissä tilanteissa, kun sä tunnet olos tosi syntiseksi ja huonoksi, niin se kontrasti Jumalan on niin valtava, mutta kun sä ymmärrät sun identiteettisi Jumalan lapsena, että sä oot rakastettu, että Jumala kirjoitti koko Raamatun sua varten, hän antoi ainokaisen poikansa, jotta sä pääset takaisin yhteyteen hänen kanssaan, niin sä täytyt vaan niin semmoisella mielettömällä kiitollisuudella, että ajattele, että minä, joka ei mitään ole, mä kelpaan. Ja kuitenkin mä oon se Jumalan rakas. Ja tähän sopii se hyvin se Daavidin kohta. Muistatte, kun puhuttiin siitä. Missä se olikaan? Se oli siellä
toisessa Samuelin kirjassa, luvussa 6, jakessa 22, kun Daavid sanoo Milkalle, joka halveksi häntä, Daavid on juuri karkeloinut puolialastomana Jumalan edessä, niin hän sanoo, ja Milka arvostelee häntä, ja että ootpa sinäkin nyt kuningas, oot ton näkön. Niin arvostelee Davidia siitä, että hän on nyt menettänyt kaiken arvokkuutensa, että puolalastumana siellä riehut ihmisten edessä. Koska kun se lukee, niin ymmärtää sen intohimon, mikä Davidilla oli Jumalaa kohtaan. Että hän vaan rakasti intohimoisesti Jumalaa välittämättä ihmisten mielipidestä, eikä mennyt ihmispelon alle. Niin hän sanoi näin, vaikka joutuisin alentumaan vielä tätäkin enemmän ja halventamaan itseni omissakin silmissäni. Tämä oli sen jakeesta 21 jakeeseen 22. Niin minkä takia mä otan just tämän kohan, että halventamaan itseni omissakin silmissä. Eli se kuvastaa mulle just sitä, että Daavid sanoi, että mä mieluummin valitsen ylistyksen Jumalan edessä, kun mietin, onko mä tarpeeksi hyvän näköinen, onko mulla kaikki kunnossa, onko mä liian hikinen, mitä noin muut ajattelee. Että laittaa Jumalan ykkös siellä. Sinä olet ykkönen, ajatteli ihmiset mitä tahansa. Ja tällaista kuolemaa ylistystanssijana ja ylistystanssijohtajana mä oon joutunut tekemään paljon. Ihmisten arvostelulle ja ymmärtämättömyydelle. Kun he ei ymmärrä, millaista on ylistää ihanasti Jumalaa, suurta Jumalaa, joka on itse asiassa luonut heidät. Eikö hän ole aina ylistyksen arvon? Nyt mä rupean saarnaa oikein, ehkä pitää vähän rauhoittaa. Kerrotko vielä siitä, kun olet myös esirukoillut kansakuntien puolesta, Jumala on antanut sulle esirukouksia kansojen kansanryhmien puolesta, niin miten siinä esirukouksessa ja ylistyksessä myös tämä parannuksen teko on tullut ilmi ja miten Jumalan tunteet on esimerkiksi sulla on se Israel. Joo, mä olin kerran tanssimassa ja se itse asiassa kuvattiinkin. Ja siinä ylistyksen aikana yhtäkkiä mulle usein saattaa avautua näkyjä tai Pyhä Henki alkaa puhua etukäteen asioita, mitä hän alkaa tekemään ylistyksen kautta, koska ylistyshän on myös se, tekee sitä Johannes Kastajan homma, eli avaa tietä Jeesukselle tulla sinne Pyhän Henkensä kautta meidän sydämeen. Niin mulle avautui näkyjen maailma ja mä näin yhtäkkiä sieltä Jumalan perspektiivistä, taivasperspektiivistä Jerusalemia. Tunsin isän valtavan ikävän omaa kansansa kohtaan, juutalaisia kohtaan, hänen rakkaitaan kohtaan. Mä rupesin itkemään. Mä annoin vaan kaikkien niiden tunteiden tulla ja kun Pyhä Henki täyttää sua näin voimalla, niin siitä se rupeaa muodostumaan rukoukseksi. Mä lähdin rukoilemaan siinä tanssin aikana Israelin puolesta, Jumalan rakkaan kansan puolesta, että hän saisi ilmestyä heille Messiaana. Ja pyysin siinä usein näissä esirukoustilanteissa viedään heidän syntinsä Jumalan eteen, eli sä seisot ikään kuin muurin aukossa. Tätä mä oon tehnyt myös Ruotsin seurakuntien puolesta. Mä oon nähnyt siitä valtavan näön aikoinaan, miten jättiläinen nousee sellaisista synnin siteistä ja välinpitämättömyydestä. Ja koko se tanssin ja ylistyksen aikana tehtiin vaan tätä parannuksen tekoa ja rukoiltiin Ruotsin puolesta. Samoin Lapin puolesta mä oon ollut tilanteissa jossain konferenssissa, missä Pyhä Henki tuli voimakkaasti alas näkyjen maailman kautta sen tilanteen. Ja siinä sä vaan lepäät Jumalan tahdossa ja ikään kuin virtaat hänen henkensä kanssa. Ja viet sitä kansaa Herran eteen ja pyydät anteeksi niitä syntejä ja sitten mitä siitä Jumala haluaa tehdä sen kansan puolesta ja heidän eteensä, niin lähdet rukoilemaan sitä. Mutta mä oon ollut myös tilanteissa, missä rukoillaan myös taivaallisista, että mä oon nähnyt taivaat aukeaa ja siellä on ne todistajien parvi siellä ylistämässä yhtä aikaa. Ne on todella koskettavia hetkiä, kun tuntuu, että yhtä aikaa on taivas ja maa, kaksi todellisuutta yhdessä. Niin sanoin, että on jotain mieletöntä, mitä sä saat kokea Jumalan Pyhän Hengen kanssa. Täytyy suositella ylistystä kaikille. Ylistäkää ihmistä. Mitä sä ajattelet tästä, kun sanoit, että taivasten valtakunta tulee maan päälle? Miksi seurakunnissa
tai kristittyjen elämässä on tärkeää, että me saataisiin kokea sitä, että taivas tulee maan päälle. No siinä oli just tämä, mitä Jeesus sanoi näin siinä Matteus 4:17. Hän sanoi näin, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Eli ylistys vapauttaa Jumalan läsnäolossa. Se sitoo henkivaltoja ja voimia, jotka yrittää tulla esteeksi ihmisiä ja Jumalan välille. Ja, eli se Jumalan läsnäolo avaa myös sen, ja se tuo totuuden esille. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Kun hän tulee paikalle, niin me opitaan tuntea paitsi Jumalaa, mutta me opitaan tuntemaan itseämme ja näkemään, mitä täällä meidän sisimmässä on. Koska kaikki ne pahat teot lähtee meidän sydämestä, joten mitä lähemmäs Jumala tulee, niin hänen läsnäolonsa paljastaa, mitä täällä on. Ja mä joskus sanoinkin ihmisille, kun he rukoilevat, että joo, mä haluan olla ihan lähellä Jumalaa, niin mä mietin, tiedätkö sä, mitä sä rukoilet? Se tarkoittaa sitä, että totuus sinusta alkaa tulemaan esille, mutta se on hyvä asia. Se on hyvä asia, että maan päällä jo me saadaan mennä Herran eteen tuomiolle, mikä on meille hyvä asia. Se tarkoittaa sitä, että sut vapautetaan parannuksen teon kautta uuteen, ihanaan elämään, rauhaan, yltäkylläisyyteen Jumalan kanssa. Ja mä tarkoitan yltäkylläisyydellä sitä, että sä saat sen tuntea sitä Jumalan täyteyttä. Koska suurin menestyminen tässä maailmassa on oppia tuntea Jumalan rakkaus, eikä? Mm-hmm. Esimerkiksi kun tulee nämä kriisit ja katastrofit. Kun sun sydän on puhdistettu, niin se on täynnä rauhaa ja lepoa. Se hylkii pahuutta. Sä et mene niiden paineiden ja pelkojen alle, vaan sä saat levätä. Herra, mitä sinä sanot tähän vaikka koronatilanteeseen tai mitä sinä sanot tähän Venäjän uhkaan? Ja sä saat levätä siinä, mitä Herra puhuu sulle. Joko sanansa kautta tai sitten hän puhuu sun henkesi kautta suoraan sulle. Et voisi ajatella, että erityisesti näinä lopun aikoina me tarvitsemme sitä parannuksen tekoa ja ylistystä ja Jumalan lähellä olemista, että me kestetään niitä tulevia aikoja. Joo. Kyllä. Eli siellä esimerkiksi psalmi 149, niin siellä puhutaan siitä, miten Jumalan ylistys on heidän suussansa ja heidän kädessään kaksiteräinen miekka, että he kostaisivat pakanoille ja kurittaisivat kansakuntia ja panisivat kahleisiin heidän ruhtinaisiin ja jalkarautoihin heidän ylhäisensä. Ja niin poispäin. Ja siinä aikaisemmin puhutaan siellä jakessa 3, että ylistäkööt he karkeloiden hänen nimeään, soittakoot hänellä kiitosta vaskerummuilla ja kanteleilla. Niin siinä puhutaan ylistyksen voimavaikutusta, että miten se sitoo henkivaltoja ja voimia, koska Uudessa testamentissa puhutaan siitä, että me ei ole taistelu ihmisiä vastaan, vaan henkivaltoja ja voimia vastaan, jotka vaikuttaa heidän rikkinäisen sielunsa kautta ja ohjaa heidän ajatusmaailmaa ja asenteitaan. Ja sokaisee heidän silmiä, niin kuin syntihän paaduttaa meidän sydämeen ja sokaisee meidän silmät. Mutta kun me lähdetään parannuksen tekoon, niin me yhtäkkiä nähdään asiat niin kuin ne on. Ja sen takia, jos sä haluat saada rauhaa elämässä, lue sanaa ja ylistä. Ja anna Jumalan pyhän hengen operoida sun sydäntä, eli käsitellä sitä, tuoda valoon ne asiat, mitkä pitää poistaa sieltä, jotta sä voisit elää hyvää ja yltäkylläistä elämää, sitä Jumalan zoe, se kreikan kielen sana elämää. Semmoista, missä sulla on semmoinen tyydyttynyt olo ja tiedät olevasi oikeassa paikassa. Ja me tarvitaan tällaisia ihmisiä, jotka kantaa tätä voimaa lopun aikoina ja kovissa paikoissa, koska he pysyvät rauhallisena, kun muut on paniikissa. Eikö? Näin vain. Ja silloin he, ihmiset automaattisesti hädässä menee sen luokse, joka on täysin rauhassa. Sä menet, mistä sä saat tuon rauhan? Korona-aikaan multa esimerkiksi kysyttiin sitä, miten sulla on tuommoinen rauha. No mä ajattelin, niin, tätä pitää pelätä vai? Koska Jumala toi mulle sen rauhan ja mä olin aktiivisesti menin myös Jumalalta hakemaan sitä. Että Herra, että jos mä katson liikaa pelottavia uutisia, niin tässä on nyt tämä pelko. Niin siinä rukouksessa mä vaihdoin sen mun pelon Jumalan rauhaan. Vaan lepäämällä, hiljentymällä Herran eteen ja antamalla hänen johdattaa sitä rukousta. Voi miten mä soisin, että kaikki saisitte siitä kiinni, koska se on niin mieletön elämä lähde. Rukoiletko katsojien puolesta ja kaikki se sanoma, mitä tässä niin kuin on tullut, että se saisi todella niin kuin vaikuttaa sydämessä. Kutsutko katsojat tässä yhdessä siihen mukaan? Joo, ja mä itse asiassa haluan ennen sitä niin antaa teille yhden raamatun kohdan täältä psalmista 60, siellä jakeesta 6. Siellä sanotaan näin, että mutta sinä olet antanut lipun niille, jotka sinua pelkäävät, että he kokoontuisivat sen turviin juosta pakoon.
että sinun rakkaasi pelastetuiksi tulisivat, auta oikealla kädelläsi ja vastaa heille. Ja Amplified käännös vielä puhuu siitä ehkä vähän tarkemmin, mutta se tarkoittaa, että lippu suojaa hyökkäykseltä, koska esimerkiksi ylistyksessä, mä nyt vedän tämän suoraan siihen, että me nostetaan se lippu ylös, niin me julistetaan taivaan kansalaisuutta. Me julistetaan, että me ollaan Herran omia ja että Jumala tulee voittaa tämän, koska Jumalahan sanoo, että pahuus on jo voitettu Jeesuksen ristintyön kautta. Eikö? Joten saatana vapisee, kun se näkee Jumalan tahdosta nostetun ylistyslipun, kun se tietää, että hänen häviötänsä julistetaan. Joten tällä suojalla mä haluan rukoilla sitä teidän ylle, että ymmärtäisitte, miten tärkeää on ylistää elävää Jumalaa, joka tarjoaa suojan omille lapsilleen. Älkää pelätkö antautua koko kehollanne, koko mielellänne, koko hengellänne ylistämään elävää Jumalaa. Tulkoon Jumalan rauha teidän sydämiin ja ottakaa vastaan Jumalan rakkauden tuoma ylistys myös teidän elämään. Ja se tulee vapauttamaan monia. Jumalan armo olkoon teidän kanssa ja hän ohjatkoon teitä parannuksen tekoon rakkaudellaan. Aamen. Kiitos, Miisu. Me voitaisiin tässä lopussa vielä ihan lyhyesti siunata katsoja. Ja luetaan Herran siunaus tähän yhdessä loppuun. Joo. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puolenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Kiitos, Miisu, kun olit vieraanani tänään. Ja tällä viikolla me todella vielä ylistetään maanantaista perjantaihin kello 20.30. Tule mukaan ylistämään ja sen keskellä tekemään parannusta. Amen. Amen. Katsoit juuri ohjelmasarjaa Parannuksen teko ennen herätystä, joka kutsuu meitä puhdistautumaan ja syventymään uskossa elävän veden lähteille. Jos nämä ohjelmat ovat koskettaneet sinua ja koet, että tätä sanomaa tarvitaan lisää tässä ajassa, pyydämme sinua tukemaan tuotantoamme. Voit valita sinulle sopivimman lahjoitustavan suoraan ruudulta. Jos lahjoitat tilisiirralla, käytäthän viitenumeroa 3560. Sydämellinen kiitos tuestasi. Yhdessä voimme valmistaa tietä herätykselle.